Moikka! Tervetuloa meidän koko kropan treeniin. Lähdetään tänään liikkeelle niin, että tuut sinne matolle ja mennään suoraan tähän lankkuasentoon. Lähdet tuomaan polvia vuorotellen keskelle, ne, ku, se, 2. Ja nyt 4 lähtee. 1, 2, 3, 4. Pysähdy ja jalat hypyt. 1, 2, 3, 4. Toista. 1, 2, 3, vielä. 1, 2, 3, viimeinen. 1, 2, 3 ja hypyt. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Polvet koukkuun, hyppy eteen. Kohoat ylös, kohoat alas ja hyppy taakse. Vielä 1, 2, 3, 4. Hyppy 1, 2, 3, 4. Polvet koukkuun, hyppy. Ylös ja taakse. 1, 2, 3 ja 1, 2, 3. Ja nyt lisätään polvet koukkuun ja push up alas. Voit tehdä myös niin, että kroppa on suorassa linjassa ja täältä takaisin. Taakse, hyppy eteen. Ja ylös, alas. 4 lähtee. 1, 2, 3, hypyt. 1, 2, 3. Hyvä. Polvet koukkuun ja punnerrus tai suora vartalo. 2 ja 3 ja 4. Hyvä. Täältä hyppy eteen. Ja ylös, taakse. Toista. 1, 2, 3. Hyppy. 1, 2, 3. Ja push up. 1 ja 2 ja 3. Viimeinen kerta. Hyvä. Ja täältä hyppy eteen. Nyt me jäädään sinne ylös. Polvet koukkuun. Polvet tiukasti kiinni yhteen. Kädet etuviistoon. Ja pysyt. Tuot kädet sydämen eteen tai lantiolle. Ja nyt pumppaava liike. Ja huomaa. Mene niin alas kuin mahdollista. Pidät koko aika polvet tiukasti kiinni yhdessä. Jatkat. 1, 2, 3, 5, 6, 7 ja hyvä. Oikea jalka lähtee taakse ja nyt eteen. Taakse, eteen. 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 Ja vielä. Jatka. Ja jää taakse. Pysyt, kädet kohoa. Polvi alas, ylös. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä, liu eteen. Taas kädet etuviistoon. Polvet tiukasti kiinni yhteen. Kädet eteen, pumppaava liike. Ja jatkat. Polvet koko aika tiukasti kiinni yhdessä. Ja voit mennä aina alemmas. Ja vielä. Nyt. Se ja vasen jalka nyt lähtee liukumaan sinne taakse ja ylös. 2. Ylös. 3. Ylös. 4. Ja vielä. Vie pitkälle taakse. Ja ja nyt jäät. Alas, ylös. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyt jäät. Ja vielä pieni pumppaava liike. Hyvä. Ja täältä eteen. Uudelleen kädet etuviistoon. Polvet tiukasti kiinni yhdessä. Kädet eteen. Ja nyt tuttaisit vyötärölle. Pumppaava liike. 1, 2, 3, 4. Tuu alemmas jos mahdollista.
6, 7. Viimeiset lähtee. 1, 2, älä anna yläkropan romahtaa. Pidä se hyvin avonaisena. Hyvä. Hyvä. Ja viimeinen. Kohoa ylös. Ravistele jalkoja. Ja täältä. Liu alas. Ojennat selän, polvet koukkuun ja hyppy. 1, 2, 3, 4. Hypy. 1, 2, 3. Ja joko suora kroppa tai polvet koukkuun. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Taakse ja jatketaan vielä toista. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Hyvä. Polvet koukkuun. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Ja nyt jäät lankkuun. Lähdet kääntymään sivulankkuun. Kohota käsi ylös. Vie käsi pitkälle. Takaisin keskelle. Ja toinen puoli. Viet käden pitkälle. Korvan ylös. Hyvä. Takaisin eteen. Ja vielä toistat. Ja ylös. Ja pitkälle. Eteen. Ja viet käden pitkälle. Korvan yli. Hyvä. Takaisin eteen. Ja pysyt vielä. Ajattele, että sulla on suora, vahva linja. Ja koko kroppa mahdollisimman hallittuna. Takaralihakset tiukkana. Keskivartalo. Ja pysyt. Pysyt. Vielä. 6, 8. Hyvä. Polvet koukku. Ja pyöristä selkä. Kädet pitkällä edes. Hyvä, rentouta. Ja nyt vielä käsiä pitkälle eteen. Tunne venytys koko kylkien alueella. Hyvä, kohotaan ylös. Kohota kädet pitkälle ylös ja ojenna. Rintakehä, käännä katse ylös, hengitä syvään. Ja tuo kädet vielä taakse. Tartu takaa kiinni. Ojenna. Hyvä, tasan vähän hengitystä. Kädet kohoaa ja liuut eteen. Hyvä, hei, tsemppiä. Kiitos kun olit mukana. Mahtavaa kun teit harjoituksen loppuun ja nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!